Millaista on nykypäivänä, jos ei osaa käyttää digilaitteita, verkkopalveluita tai verkon hakukoneita? Mistä tietää, kuinka toimia eri tilanteissa, jos ei osaa arvioida saamiensa tietojen ja ohjeiden luotettavuutta? Kuinka käy, jos klikkaa jokaista verkossa esiin pomppaavaa mainosta ja linkkiä? Miten pysyä kärryillä mediakeskusteluista, jos sellaiset sanat kuin tekoäly, meemit, TikTok tai valeuutiset ovat aivan vieraita? Entä mitä seuraa siitä, jos ei lainkaan ymmärrä, millaisia työasioita netissä voi julkaista ja millaisia ei? Median täyttämässä maailmassa jokainen tarvitsee medialukutaitoa. Sen avulla et ajaudu avuttomana mediaviestien virrassa, vaan voit itse ohjata omaa elämääsi ja vaikuttaa itsellesi tärkeisiin asioihin. Medialukutaito ei ole mikään yksittäinen taito tai tekninen temppu. Medialukutaitoinen ihminen tietää medioista, niiden toiminnasta ja merkityksestä yhteiskunnassa, osaa käyttää tarvitsemiaan medialaitteita ja palveluita sekä hakea niillä tietoa ja muita mediasisältöjä. Osaa tulkita, arvioida ja ymmärtää median välittämiä viestejä. Osaa ja rohkenee tuottaa itse mediaa ja tuoda äänensä kuuluviin niin halutessaan. Toimii median parissa vastuullisesti, turvallisesti ja tarkoituksenmukaisesti. Hallitsee omaa median käyttöään niin, että elämä on tasapainossa, eikä mediasta ole haittaa omalle tai muiden hyvinvoinnille. Medialukutaito vaatii myös kriittistä asennetta. Kriittisyys medialukutaidossa tarkoittaa uteliaisuutta sekä pyrkimystä totuuteen ja ymmärtämiseen. Ei kuitenkaan perusteetonta ja jääräpäistä asettumista mediaa vastaan. Kriittinen asenne on samalla rehellistä suhtautumista oman ymmärryksen rajallisuuteen, sillä kukaan ei tiedä kaikkea. Median luotettavuus tai epäluotettavuus eivät myöskään määrity sen perusteella, miellyttävätkö uutiset sinua tai minua. Me kaikki tarvitsemme median välittämää tietoa. Jokainen osaa ainakin jotain medialukutaidosta, eikä koskaan ole myöhäistä oppia lisää. Tässä asiassa kukaan ei ole täysin valmis. Mietipä, kuinka paljon media on muuttunut jo sinun elinaikanasi. Siksi omia tietoja ja osaamista on hyvä päivittää tarpeen mukaan. Heikolla medialukutaidolla on vaikea pärjätä nykypäivän maailmassa, mutta hyvä medialukutaito auttaa elämässä monella tavalla. Mitä paremmin taitoja hallitset, sitä enemmän nautit mediasta, ymmärrät, mitä ympärillesi tapahtuu ja pystyt itse vaikuttamaan.